luvulle. Paluu kotiin kirjan luen toisen luvun. Kertomus vie Juhanin isoisänsä Juuson kanssa kalastamaan ja paimentamaan lehmiä. Iso isä ja pojan poika. Varhaisena Juuso oli Juhanin kanssa tulossa verkkojen nostosta. Juuso oli 75-vuotias. Vuosia sitten hän oli luottanut tilansa Onnille, jonka vanhin poika oli Juhani. Uskollinen kalakaverinsa. Juuso huopaili samaan tahtiin kuin Juhani souti. Oli Suomessa. Kyllä. Ну, сколько, конечно, это весит? Ну, такой же, как и я, любитель поесть.